Kirjoessa apuvälineenä voi käyttää kirjontakehystä, joita on olemassa erilaisia ja erikokoisia. Voit käyttää erilaisia kankaita kirjoissa. Kirjontatekniikka vaikuttaa kankaan valintaan. Tarvitseeko laskea langat tarkkaa vai kirjoitko pistoja vapaasti? Käytä sen kokoista kehystä, että työ mahtuu hyvin kehyksen alaan. Jos kehystä joutuu siirtämään jo kirjoitun kuvion päälle, valmiiksi kirjoittu kohta saattaa kärsiä. Jos haluat kirjonnan kankaan keskelle, merkitse keskikohta nuppineulalla, liidulla tai harsimalla. Kirjontakehystä käytetään pitämään kangas lanka suorana, jotta pistoista saadaan säännöllisiä, samankokoisia ja tasaisia. Kehystä käytettäessä kirjontapistot eivät kiristä kangasta. Laita sisempi kehys kankaan alle ja ulompi kehys kankaan päälle ja kiristä ruuvi kiinni. Kehyksen voi jättää myös kehystämään työtä.